sentään. Kyllä se voi olla, että me ei jouduta eri tota... Kyllä tänne vaan tulee paljon tuota porukkaa. Mutta... Ja niin kuin mä menin vielä tämän pitun praktisen sessioon, tietenkin on 209 regannutta. Sen näkee hetken perästä. Mä käyn tässä. Yes. Hermos on kyllä katsomaan, mitä tapahtuu. Ollaanko samassa vai eikö olla? Mm. Oi saatana. Pitäisiköhän lukea sitä kuoli se tuppii tuonnes. Joo, mulla ei oo sitä ollenkaan. Mä oon vaan laittanut tohon reissi setupi 9 litraa. Joo, joo, tässä tulee, toimii lähes hyvin. Tässä tulee 9 splittiä, et, tota, enemmän kuin noissa aiemmissa. Et. No ei kyllä, siis sit on vielä tullut porukkaa. Mä oon lauttua mun ilmastointikoneetta käynyt sit niin perkeleen kylmää, että mä palelen täällä jo melkein. Mulla oli kesällä, mä otin töistä ilmastointilaitteen tänne, mutta mä oon vienyt sen jo tonne vinttikomeroon. Se on kyllä ihan ykkönen tota kesähältöllä. Oh. Ei sit ajamisestakaan tullut mitään, kun sisälämpötila oli 30 astetta enemmänkin. Joo, ja tääkin mun koppi on niin pieni, tää mun pelihuonekoppi, niin tavallaan
pieni, että jumalauta, täällä oli se kosteusprosentti joku vitu 1 900 000. Että vaikka ei, silloin kun sai tuon ilmastointikoneen tuohon toimintaan, niin toi, siis ei siinä mennyt kuin joku puoli tuntia, kun se ottaa sen kosteuden pois, niin pystyy olemaan. Muuten täällä olisi joutunut olemaan niin kuin ihan munasillaan leffaakin katsoa, niin ihan saatana jäätävä sauna saatana. Joo. Tervistä oli heti vittuilla, että miten meni rekkaan sitten, meni helvettiä kuin elokuvissa. Jumalauta, joo. Se meni viimeisen päälle. Otetaan nyt sitten vielä ekstra ehtoa reeni, jos huomenna saisi sovittua, että pääsisi painamaan. Joo. Mitä siellä käy? Väsyneet viimeiset ukot on ajamassa ja huomenna. Ei ole varmaan niin suuri osallistujamäärä kuin näissä lauantain lähdössä kuitenkaan. Ei toki. Nämä on myös semmoisia, kun ei sitä aikaa niin paljon kuin joillain muilla, niin näihin tarvitsisi just sillä lailla pystyy melkein paneutumaan koko viikkoja rauhaksi ja katsoa setupi kuntoon, kun toi VR-setupit on ihan ok melkein, mutta ne on sitten kuitenkin, musta tuntuu, että ne on hiukan niin kuin. Joo, ja näillä IR:llä toimii hyvin semmoinen taktiikka, että edellisen viikolla aina kato treenaa seuraavaan viikkoon, sitten tiistaina, kun muut on ihan paskoja, Se olisi paras taktiikka, jos olisi oikein ovela. Niin, mä oon joskus silleen tehnyt, ja se on kyllä. Oh. Sitten se puree nilkkaa loppuviikossa, kun me saatana kovat on kerennyt reenaamaan, niin toi. Joo, ei päästä samaa splittiä. Harmi. Harmi homma. Joo, mulla on täällä 2000 soffi vaan. Mistä sä näet sen heti? No mulla on tuo JRT overlay tuossa. Mulla näkyy siinä toi taulukko ja kaikki. Okay, ja mulla on jopa ratakartta tuolla. Jos mä eksyn, niin mä voin siitä katsoa sit. Se on lähinnä varten striimiä varten. Se on tavallaan. Niin, ja kyllä sit vähän näkee jossain, että kuinka kaukana niin on joku pakka esimerkiksi edes tai takaa. Joo, toivottavasti mä nyt en ole missään ykkösplitissä. Ainakin täällä on yksi tuttu kuski, Vitali Juis. Katsotaan miten menee. Taas jää, kuinka kauas mä jään. It exit looks clear. Okay, Josh, you've got perästä. 2 laps to get the job done, mate. En terveys muuten kokeilua edes vielä takalla se tuppii.
32. Your last lap time was 119.13. Perkele. Ja me ollaan tän splitin neljänneksi, ei kun kolmanneksi paskin ränkki. Jotenkin tuntuu, että mä oon koko ajan vaan se paski. Kuski näissä splitteissä, tosi ääri. New fastest lap, Sean Campbell, 118.33. Siis mä olin tossa viime kauden viimeisessä kisassa, mä oon 3 kisaa Daytonassa ja kaikissa mä joudun top splittiin ja olin paskin kuski. Ja nyt mä taas kolmanneksi viimeinen ja nyt mä vielä kämmäsin tuon aikaa. Se vittu ruppee se on miestä. Vittu. Mä ajoin ihan päin helvettiin ton kuoli. Tosa oli vielä... Olis... Mokasin ton vitu vikan sikani ihan päin helvettiin. Niin silti kuudenneksi. Joo, paljon sun aikaa oli? 18.975. No mulla oli 18.965 ja mä oon 16. Joo. Se on just sitä kun se on... Mun rataennätyksellä mä olisin ollut neljäntenä. Tai siis joo, rataennätyksellä neljäntänä. 30 olisi pitänyt saada tosta hyvää, jos olisi osannut ajaa edes säädöllisesti ton sikani. Niin... Mut no kyllä me tästä taas tiputaan näköjään noin saa aikoja 9. No mut silti se on raaka ero kyllä, sit kun se saa niin paljon porukkaa, että kun ratinkin nousee, niin sitten se ajaa niin perkeleesti. Jotenkin tuntuu, että jotenkin toi limitti tullut vastaan tossa. Toi 2600 kun sain, niin sit tuntui, että sitten vaan jengi meni niin kovaa. Ja sitten ehkä siinä kesällä oli niin vähän porukkaa, että sitten joutui tosiaan niihin topsplitteihin. Se oli ihan persi. Se ei ole edes enää hauska. Se rupeaa syömään miestä. Joo, se rupeaa syömään miestä, kun satana äijät vetää miljoonaa ja vittu itse vedät täysiä ja satana pääsee mukaan mihinkään. Se on kyllä raakaa. No, mutta tästä mun kisavauhdilla niin kylmät koloroimatta, niin kyllä tästä IRää tulee vielä. Aja, kun se on melkein näissä sprinteissä se, mitä mä oon ajanut muutaman kerran, niin jumalauta, kun sä säilyt ehjän kisan, niin toi sille, just sillä tasaisella peissillä saa ihan hyvän sijoituksen loppujen lopuksi, kun täällä on niin villiä porukkaa. Niin no, tietysti että ränkissä on se hyvä puoli, että mitä kovemman ränkin saanut, niin se siistempi ne kisat on yleensä. Niin no, pääsääntöisesti. Näin mä katson nyt tuossa etupen kuntoa. Sättää näin. Mä otan tuon oman pehmeän se etupen. Katsotaan kuin hulluksi, sit menee joku auto kevenee, tuleeko joku ihan satana hullu pomppulaiva. Lähtökohtaisesti se kannattaa säätää vähän aliohjaavaksi. Niin, niinhän ne sanoo. Mulla on ainakin sellainen fiilis tästä, että aliohjaava auto, niin sit se, kun ne renkaat lämpenee vähän kuluu, niin sit tulee hyvä. Näitäkin koko ajan helvetti pitää muuttaa. Mä en tiedä, onko se niin vaikeaa tehdä näistä autoista heti sellaisia, että sitten niitä koko ajan muutetaan ja ne samat säädöt ei enää olekaan laillisia enää. Mikä siinä niin kuin on? Niitä ei voi heti tehdä kunnolla. Tosi järjestävä. Kun olet oppinut ajaa yhdellä setupilla, niin sitten se tuleekin joku päivitys. No ei tollaisella sakka aina ajaa. Päivittelee just noita renkaita ja kaikki. En mä tiedä, mikä idea siinä on. Se on vähän hullu, kun olisi selkeämpää, kun olisi vaikka koko vitu vuoden sama. Niin, Rame tippuu meikäläisessä streamissa, sanoo J.R. Finne. Se on varmaan satana, ei riitä potku meikäläisen myllys varmaan, kun mulla on niin paljon noita. Tai sitten mulla on tää asetukset taas. Tai vittu. Tätänä. Tää on skipped frames detected. Saatana. No. Ei voi mitään. En voi enää säätää mitään, paitsi ottaa muutaman noista pohjassa.
Täällä on 28 kuskia näköjään, niin 14 kun on, niin sit tulee ainakin plussaa. Huhhuh. That's the end of the session, P11. Ei muuta kuin tsemppiä. Joo, samoin. Mä en mutetan itteni, niin mä en pilaa sun kisas, kun mä varmaan voin... Okei, okay, mä yritän pysyä hiljaa täällä. Ei jätä. Niin. Tee Matin ilmeisesti kuuluu raivoamista. Ai saatana, minkäs verran bensaa täältä lisää? Green flag, next time by. Line up on the right side. Pit road is closed. En mä voi nyt edes kattoo. Vaan framea, että paran yhtään. Se on pystynyt sen nyt tarkistamaan, että mä saisin tuon päälle tuolta tuon VRS. Minutes. The track temp is 23 Celsius. Follow car number 20 in the left column. You need to close the gap to the guy ahead. Catch up to car number 20. You need to catch up to the guy ahead. Joo joo, 2.8 litraa kiekolla. Elegantin saa kisaa. Kisaa. En nyt yhtään muista, kun on kiekkaa mentiin. Tarkistanut sitä, voi jumalauta. No. Toivotaan, että toi 27 litraa ystävyyden pari litraa enemmän. 30 litraa on tarpeeksi. Floor it. Left side. Clear left. Good job, buddy. Yellow flag.
on niinku elokuvissa. Okay, Josh, let's see what we can salvage from this, mate. Oh, hold on, I don't know. Like, we don't even have a hell of a thing, baby. Yellow flag, caution. B24. The car behind is pitting. Yellow flag, keep your wits about you, mate. The leader has just done a 118.88. It's clear. B22. Had a cut warning, keep it tidy, please, Josh. New fastest lap for Campbell, 118.81. B21. Yellow flag, watch out. On the guy in front, the gap is 0.49. Our lap is
He's still there. Keep digging. Left side's clear. Well done, fella. Okay, Josh, come on, stay focused. Apexes and exits, apexes and exits. 20th place, that's your quickest lap. Yellow flag, keep your wits about you, mate. We think your pit window for refuel will open after 18 minutes and closes after 29 minutes. Pulling away from the guy behind. The gap's now 2.1 seconds. P19. P17. Your lap time was at 120.61. Thank you.
gap behind is now 6.0. Alright Josh, you're gaining on this car. The gap is 10 seconds. That was a 119.88. Good lap. That's your quickest today. Harper is closing in. The gap is now 6.0. Just done a 120.17. Okay, Josh, you've got half your fuel left.
P16. Behind is reeling you in. The gap is now 7.3. That lap was a 120.08. Okay, Josh, you've got 10 minutes of fuel remaining. The gap behind is now 6.4. That lap time was 119.77. Good lap. That's your quickest so far. Keep digging, that's 20 minutes to go, 20 minutes. Half distance, should be about 8 minutes of fuel remaining. Gaining on the car in front. The gap's now 6.6 seconds.
That last lap was a 120.00. All right, Josh, your lap times are pretty consistent. Gaining on this guy, the gap's now 4.7. Okay, Josh, relax, focus, keep it smooth. P14. Minutes of fuel remaining, 5 minutes. P12, you've just done a 119.48. Lean out. Okay, Josh, 15 minutes left, that's 15 minutes. Stay calm, keep it smooth.
brakes all over you. Keep your exit speeds up, stay smooth. The car ahead's pitting. Thirteenth place. Coming up on your left. Keep it steady, still there. He's still there. He's still there. Clear left side. 2 minutes of fuel remaining. Come on, Josh. Don't panic. We'll get him back. Very little fuel left. In this lap, box this lap. The leader, Campbell, is pitting. Two liters remaining. We're running on fumes, mate. Hit this lap, in this lap. Okay, Josh, there's a car exiting the pits, heads up. Pit lane speed limit is 72 kilometers per hour. You're in the top 10. 1 liter remaining. All clear on pit exit. Okay, Josh, the next car is Ali. 10 minutes remaining, 10 minutes. Reel in, Ali in. The gap is now 6.6. P16.
gap to Ali. Ahead is now 7.0 seconds. Your last lap time was at 120.10. Minutes of fuel remaining. Stewards have warned us about track limits. Keep it between the lines. Alright Josh, don't think about the lap times, just hit each and every apex. That's 5 minutes to go, 5 minutes. The stewards have warned us for cutting the track, keep it between the white lines. The gap to Ali ahead is increasing, it's now 8.8 seconds. On the left side, next corner. We've just had a warning for cutting the track. Push, push, push. We can get this position. The car ahead is Ali. Yellow flag, watch out. Pay attention to track limits, please, Josh. Sixteenth place. That's 2 minutes left. 2 minutes.
Okay, Josh, we estimate you've got 5 minutes of fuel remaining. Nice day, Temple. One more to go. Your lap times are improving. Good race, Dave, thanks. Great day, Colin. One word to the team. That's good. I'm up at one body. I thought you were going to find me. All right, Josh. The next car is Ali. Yeah, mate. Sixteenth place. Okay, we're done. There's a flag. It's over. Bring it on home and let's get out of here.